Joo. Nyt joutuu laso lähteä tulilta, vittu, kun minä sokerit lasken koko ajan. Puolen tunnin välein mitannut, niin puoli tuntia sitten oli taas 8 ja jumalauta, nyt on taas 5:30, niin saa nähdä, päästäänkö tästä kotia päin perille. Vittu, tässä kaatuu kohta, on just täri jyrkkä alppityylillä polku on hiona. Tästä näin mennään. Oi. Hienosti. On tää vittu, tää sokeritaatio niin perisiltä. Minkäs tälle voi? Eikä ole evästä tarpeen mukana. Saatana. Ei mitään. Polulla ollaan. Ja tähti taivas. Ai. On se kellokin jo. Että 7 kohta. Toisaalta joutaakin pois. Onko se pitkä matka? Noniin. Tämä on noin polulla. Ei vielä sokeri tällä hommat, ettei uskalla jäädä, kun ei evästä mukana. Kattokaa, kyllä siellä jotain tähtiä loistaa. On tähti taivas. Kyllä tää tästä, ihmiset. Joo! 100 metriä vielä. Ei oo vielä sokerit vissiin liian alkaa, kun jalat liikkuu. Juu, ei viitti ottaa sitä riskiä, että tuotti jo matkaa sen verran, että jos sokerit menee sokerit alle, niin aika vittomaan sieltä on pois tulleen. Hakeakin pois ruumiin korkeintaan. Kohta auto talliin elpymään. Ja tämä tästä en vielä sokerit alhaalla. Ei vittu taas se riski, että ne menee alemmin. Ei ole evästä mukana. Ei ole sitä hiilihydraattia. Eikä suklaatio. Mut joo. Siellä on joku tehti tuolla. Autotalliin päästiin turvallisesti. Nyt sitä leipää. Anna semmoinen kahvileipi, niin tarvi lähteä tekemään mihinkään. Peispuolella oli juuri sokerit, kun joutui lähteä kävelemään tuot tulit pois. Oi vittu, mä sanon onneksi ei ollut alempaa. On tää vittumaa tää sokerin tää tiimillä. Ei voi mitään. Tätä ollaan odotettukin taas tätä kuviota, että näinhän tässä tulee käymään. Tää illallinen sokeris laskee. On se jännä hommassa. Mutta ei tässä mitään hätää. Evästä naamaa lisää kaljaa vielä muutamat tänään. Kello on näköjään 7:30 vasta. Ei juuri mitään. Näin, mitäs te ihmiset siellä olette, kun lähtenyt jo baariin? Mä ajattelin tuon reppukin siivota. Täällä on hyllyä. Mitähän täältä vielä löytyy tätä repusta? Pilkkirepusta. Ai. On tää jäi muuta vissi ja pari kaljaa juomattakin tänne. On täällä jotain herkkua. Täällä on yllä 3 kaljaa on. Missä se vesipullo? On sekin jossain. Vesipullo. Mut luusleipää voita mikä. On se kyllä ihmisen välin syötäleitä. Pääs on mitkään pahaa. Ei siitä pääse mitkä myyskään.
Sanokaa mitä sanottu. Näin se vaan menee. Kyllä. Näin se vaan menee. Hylsyjä on. On. Ai. Joo, se sitten lähtee sopivasti ja lasken liikaa. Sitten tulee paniikki. Sanotaan, että menee viiden alle, niin huh. Tuo on rankkaa meininkä. Tuo kivito, teidän kävelet, niin... Ei saatana, osasin onneksi katoin sokerittu sitten. Nyt on lähtevä ja auton mikä, kun... Nikkasin patukat loppu taskusta ja... Niinkin välillä pärjää pitkään, mutta... Nyt leipä voittaa. On se syötävä saatana. Hyvä. Kuolema tulee tappaa. Ja kukaan ei soita enää sitä appaa. Joo. Kato. Vesipullakin löysi. Ei lasloon vettä ei ollut paljon mitään. Eikä toi vielä tänään juoda, mutta... Nyt täytyy välillä saada sokeria nousemaan. Otetaan kaljantölkki vähän kuivaa tänne. Kohta lähdetään muuten paskalle. Väki paskat lähdetään. Sekin vielä. Noniin. Reppu on taas niin märkä, että laittaa sitä tänne seinälle. Ai. Lisää metwurstia, katsomaan. Täällä on metwurstia. Hevosta on leivän päällä, perikele. Näin. Lähdetään. Diresta. Toihan sormi aukes sulla tällä. Ei nyt viitti leikkiä. Joo. Tulee pitkä paska video, mua ei haittaa. Missäskään tämän videon nimestä tuilta paluu. Jatketaan. Moro!